Internet on luotu ja kissoja varten, sanotaan. Esimerkiksi suosituimmilla kissahastakeilla, kuten Cuts of TikTok ja Cuts, on TikTokissa yhteensä satoja miljardeja katselukertoja. Mutta miksi kisumirrit ovat somessa suosittuja? 4 mahdollista syytä, miksi kissat ovat somessa suosittuja. 1. Rakkaus kissoja kohtaan on evoluution tulos. Kissojen rakastamisessa ei ole mitään uutta. Kissat valjastivat internetin käyttöönsä saadakseen lisää huomiota ja monetisoidakseen ihmisten rakkauden kissoja kohtaan. Voidaan myös väittää, että rakkaus kissoja kohtaan on evoluution tulos. Ihmisen aivot on itse asiassa kytketty pitämään tiettyjä vauvamaisia piirteitä, kuten suuria silmiä, pieniä neniä, pyöreitä kasvoja, ihanina. Ja ne piirteet aktivoivat meidän hoivaviettimme. Kissat ovat mestarimanipuloijia. Ja siksi kun näemme somessa kissan kuvan, me olemme 2. Kissat ovat mystisiä. Juuri ennalta arvaamattomuus tekee kissoista niin kiinnostavia. Vähän kuin toksinen, epävakaa parisuhde. Me emme ymmärrä, mitä kissat tekee ja miksi, ja siksi niiden ilmeikkyys ja erikoiset reaktiot tekevät kissimirreistä täydellisiä viraalihittejä. 3. Ajattelemme kissoja ihmisinä. Me emme tiedä, mitä kissat ajattelevat, joten me itse alamme luoda kisuleiden erilaisille ilmeille ja eleille merkityksiä. Kissat toimivat siis peilinä omille tunteillemme. Central Missouri State Universityn tutkimuksen mukaan ihmiset jopa antavat kissoille samoja persoonallisuuden piirteitä, joita psykologit käyttävät määrittäessään ihmisen persoonallisuutta. Esim. Ulospäin suuntautunut, neuroottinen, miellyttävä ja ismofani. Siksi juuri kissojen avulla meidän on helpompi ilmaista tunteita myös toisillemme. 4. Internet rakastaa kissoja, koska kissa-ihmiset ovat kroonisesti online. Koira-ihmiset ovat voineet tavata toisiaan ulkona, mutta kissa-ihmiset ei käy ulkona, joten internet loi kissa-ihmisille oman maailman. Lukuisat tutkimukset ovat osoittaneet, että ihmisillä, jotka tunnistavat olevansa joko kissa- tai koira-ihmisiä, on tiettyjä ominaisuuksia. Texasin yliopiston tutkimuksissa todettiin, että ihmiset, jotka pitävät kissoista, ovat parempia, vaan sisäänpäin kääntyneempiä, vetäytyvämpiä ja ahdistuneempia. Nämä ihmiset myös katsovat eniten kissavideoita. Chuck Showfield, RIP, on sanonut, kissat ovat itsenäisiä ja leikkisän kekseliäitä, joka vetoaa yksinäisiin nörtteihin. Kissat vaativat suhteellisen vähän huoltoa ja ovat pohjimmiltaan yöeläimiä, joten ne sopivat täydellisesti internet, nörtti, koodari, hakkeri elämän tyyliin. Kissa on täydellinen viihde. My kitty cat, my kitty cat.